Hyvää huomenta. Good morning, kaikki aamuvirkut. Kuten tiedämme, aamuateria on päivän tärkein. Siihen kuuluu tietenkin 2 viipaletta ruisleipää voilla päällystettynä sekä viipale juustoa ja kinkkua ja joskus munaa tyhjän vatsan täytteeksi. Ja 2 kuppia kuumaa kofeiinikaffetta herätyksen varmistamiseksi. Sekä loputtoman tiedonjanon sammuttamiseksi. Uusi painotuore paperinen päivän sanomalehti. Niin paperinen, että sillä voi myös panna saunan palamaan. Mutta niin kuin näkyy, Ilkka Pohjalainen on päättänyt, ettemme tarvitse sunnuntain tiedonjanon sammuttajaa ja ovat päättäneet olla julkaisematta sunnuntain lehteä. Vaikka lehteä ei tule, niin he ottavat kuitenkin maksun tyhjästä nyhjästään. Tällainen tämä nyt on. Ei tuu sunnuntaina tiedonjanon sammuttajaa. Herrat on päättänyt, että emme tarvi sitä. Onko se oikein? Miettikääpä sitä. Olen puhunut.